300 metrin matka ja 20 senttistä ja 3-5 senttistä lätkä. Vauhit on mitattu. Vauhit on mitattu ja kiikari kohistettu makkulta ja kokkeilla. Tuuli on tällä hetkellä aika lailla täysin nollassa. Niin, kaikki mitä kutis on, niin kasiarama skenaari 260 T3 tikka 860 metriä oli keskiarvo, niin jos kaikki nyt pitää paikkansa, niin pitäis ossu, mutta niin että aina luullaan. Katsotta mitenkä käyvi. Tässä tikassa on tuo sirokompi. Meillä sitä 20 kiikari, niin tehoja ei ole ihan niin paljon käytössä. Lukulasit jää kotiin, ei enää parallaksi säästä. Kiikari oltava täysin vatupassille, eli MK-masiningin kuppula keskellä. Olen ottanut sitä kymppilevystä. Kympistä aloitettu. Siitä lähtee. Oikein ihan kun menee ohi. Ei näy mistä. Mapsun näette, että se kakko yleensä. Katsotaan 12 napsua. Eli vieläkin se varmaan on se yhden napsun ylemmäs, niin 13 napsua, kun siinä on nyt. Otetaan uusintaa. Mulla on lämpövarreen lyö niin paljon, että ei pysy tuo ristikon täppä ees tuossa kohteessa, kun se lakkaa pomppimaan siinä. Kokkelis vähän pienettä suurennosta. Huh.
varmasti teet. No ihan mahdottomaksi tuo lämpövärrelyn kanssa jo. Kymppiin sillä vielä osu, mutta... Vitonen on kuitenkin puolet pienempi. Niin. Tuossa 855, kun on vahdin, niin näköjään tarkkuus. Joo, heti kun oli 7 metrin ero, niin... Kuiten ihan ok osumaa tuli. Ei noin pientä tullut 5 senttiä tällä pysyllä ammuttuukka ennen. Vaihdetaan tuo... Great Morse seuraavaksi tuohon. Siinä oli keskiarvo 853 metriä. Tulla Great Morse, niin tota... Keskiarvona, että... No 860 mies jotenkin, niin 860. Korkki oli tuo 878 ja low 853, mutta tota... Ihan okei. Okay. Asevaihto. Muista kerätä aina lapua hyllystä. Aina talo. Tässä on tosiaan tuo 8-rammonen ja N160 on tuossa 260 ja nyt tuota vaihdetaan Kriegeri Piippussin 6-pol Creedmoorin. Laitetaan tuosta uusinnat, kamerat pyörii. Creedmoor sitten. Läppä irti. Suunnataan tutka taas tuonne ampumasektorille. Vähän mennään, mutta ohi. Pitää se osua. Luoni. Tutkukeilla. Tässä on 8-rammonen ja rippolavitonen ruuti. 853 on keskiarvoksi vauhille tähän. Pienenallinen lapua hylsy. Kiikarissa on nyt vähän enemmän säätötehoja, 7 yksikkö enemmän kuin tuossa pienemmässä. Tuota. Vähän selvemmin. Ainakin tälleen kylmänä, kun on piippu vielä, niin kohteet näkyy. Siinä alkaa tuo lumikki on tuota lämpimämmäin väreilyä tekemään, kun plussan puolella on tuolla auringon puolella. Niin
Tuokin ja tuopi vähän värelly. Katsotaan miten käypi. 11 napsua on tässä korra otettu, mutta veikkaat, jos sama on tuossa, niin ei välttämättä pidä paikkoon. Otetaan 10 ekaa tuosta. No niin. Jäädä semmonen oi vasemmalta ohi. Ehkä se vois yhden napsun ottaa tuonkin enemmän. Katoha. Great, morisen vaan jaksa piirtää. Vuosta toissa, vaikka tällä piipulla ammuttu jo jumalaton määrä laukkaaksi, mutta Kriegerin lastumalla tehty piippu, niin varmasti yksi selittäjä. Otetaan 5 laukkasta nyt tuohon niinku ajatuksen kanssa. Radan mitta pitäisi olla kyllä 300, kun ollaan virallisella, tai en tiedä onko tätä virallinen rata vai ei, mutta 300 metrin radalla, niin se on tosi, että keskiarvo 851, 853 korkea, 848 on matalin. Toinen kierros. Se tuo vaimeni ja piippui väreille, kun se 5 laukki otettiin, mutta eipä se anna armo. Katsotaan yritystä. Tai tuolla vasemmalla. Aloitetaan vasemmasta laajasta ja nopeusesta. Jumaliste, kaikki, 3,5 ja 20. En tiedä, tässä taitaa olla kisaa pyssy ainekset. Krieger sen kertoi taas. On se vaan tuota hyvä peli tämä Krieger ja 6,5 Creedmoor. Aika noppella tahiloville tuosta silipasin tuun menemään. Siinä voi kokkele jokkainen tuota, laittaa 3 cm vähän 5 cm levyjä. Onko kokkeilla, että osuuko vai ei? Kasirammanen lapu on skenaari 55 tonnen ruuti 44 grainen resepti. Voitte itse kokkeilla tuota sama resepti. Latauspituus 71 mm. Ei olla missään rihlassa kiinni 0,2 mm ja niin poispäin, miten tulee veden loppu. Uskomatonta legendaa, että se ei tarvitse missä luoda missään rihlassa kiinni olla, se tarkkuus on hyvä. Ruutimäärällä se paras vahti saada, mikä myös sitten vaikuttaa tarkkuuteen. Oh. Vieläkö uskaltaisi toisen setin ottaa? Suoritus painetta kiinni. Otetaan vielä 1/5. Kokeillaan vielä 1 kerran vauhtiin päästiin.
voin sanoa, että on kyllä aivan mieletöntä lämpömäreillä, että ei kyllä mahtunut tulla tästä, ei mitään. Kokeillaan kumminkin, kun aloitettiin. Aika hyvin kuiten, niin ei huono sanos. Se yksi mies sillä tanssii tähtien kanssa. Kakkoseen vielä. Aika hyvät on tuota vauhit. 852 keskiarvo. 851 keskiarvo. Low 850, high 852, spread 2. Standard deviation 0.75, niin tuota kelepompaa kyllä. Lapua hyysi, mikä on nyt ladattu. Tässä on neljännen kerran tämä. Ja on muuten myös tuota, niin hehkutettu ihan sillä koti Biltämän liekin heittimellä. Tämä oli ihan lupaava. Mut tosissa Lapua paljastikin näytti tuolla 853 11 napsu, niin 12 napsu näytti olevan sitten se oikee koro. Tosin 0,1 milliradin säilytys on, niin onko se vauhti siinä tuon paljastikko-ohjelma, niin missä kohdassa, onko se kinttalla 12 vai 11 napsun kohdassa, niin vaikea sanoa, että miten se Lapua ballistikki on antaa, mutta erittäin tyytyväinen kyllä on näihin toimii.